Tervetuloa Radio Ravintola Adamsiin, täällä Nelinpelin Guerrilla radiotoimittaja Mika paikalla, ihan soluttautuneena tähän tapahtumaan, en tiedä miksi. Mennään vähän katsomaan, miltä toi uusi Trios Fusion näyttää tätä nykyään. Tuossa on nyt vähän tullut katsottua Trios Fusion ja kaikki nämä temppujutut, nelipyöräiset,
kaiken näköiset epämääräiset LSD-tripit, mitä siinä nyt kaktuksiin tuli. Ei, kun se osui vaan kaktukseen päänsä, että ei siinä ollut mitään. Mitään, ei ollut minkäännäköisiä huumausia. Ei ollut, kops vaan, ei, koska orava sitten osui siinä vasaralla kaaliin, kun se selvisi. Totta kai. Se oli pakko sanoa, että ei ole niinku yhtäkään huonoa trialsia ei ole vielä tullut. Et suunta on ollut pelkästään oikeasti ylöspäin, aina mitä näitä on pelannut. Ihan niinku sieltä PC-versiosta alkuperäisistä ja sitten HD tietysti ja evoluutio. Mikä sun mielestä on paras uusominaisuus tässä Fusionissa? No, kyllä yksittäisenä, jos ihan ominaisuutta ajattelee, niin kyllä mun mielestä tuo FMX-temppuilu on suht hyvin onnistunut, että jotenkin sitten pelaa, niin antaa ohjaimen ja sanoo, että hei, tässä on sun jalat. Niin. Kaikki alkaa tekemään sitä, mutta silti se, että oliko se helppoa, kun lähtee tekemään? Ei. Kyllä mä koittelin tuossa vähän, joo. Mutta heti pääsee, ja jos se failaat, niin mitä sitten, se on hauskaa. Niin, ja kyllä se on aina ollut noissa, vaikka sä koetat tietysti vetää mahdollisimman nopeasti yleensä, tai sä koetat vetää kertaakaan kaatumatta. Se on ollut vähän niin kuin se pointti noissa trialseissa. Niin kyllä tossakin niin ihan väkisinkin tuli silleen, että okei, mä voin tehdä ne muutakin nyt, kun vaan pyörii vetellä voltteja siinä isossa hypyssä. Et kyllä se niin tuo siihen semmoisen oman elementinkin sitten, pieni riskielementti tietysti, haluaisin mä vetää sen Boltin ja Supermanin tohon noin, ja sit mä ehkä feilaan sen mun landingin. Tavallaan toihan tuli niinku käyttäjiltä niin. Se, että tosi moni kun huomasi, itse oli messuilla ja sitten esitteli peli eka kertaa, niin tosi moni aina silleen, että voiko tässä temppuun? No, joo, se pystyy tekemään voltteja. Niin. Mutta tavallaan niinku se ajatus, että miten sen saa toimimaan, niin siinä kesti vähän aikaa. Jossain vasta tuli vaan se ajatus, että hei, että liinaus, mitäs jalat? Ei, kokeillaan, se menee koorelle. Vesa, kokeile. Koska nappulat on kuitenkin ihan niinku perus kaasujarru. Niin. Ja sit se on vaan ihan fysiikan mukaan. Heitellään sitä sitten toisella tatilla. Kyllä se vaikutti toimivan tossa ihan hyvin, kun mä koitin sitä. Joo. Et siinä tulee se oma elementti sitten noihin kaikkiin. Ja sit tossa tietysti jotain hyppykarttoja, missä tarvitaan tai niinku temppukarttoja. Joo, niitä on jokaisessa vaikeustasossa on niinku oma temppukarttansa tai ratansa. Niin. Ja tavallaan sitten ilmamäärä kasvaa sekä minkälaisia tekniikoita käyttää, että saa sen hypyn jatkumaan oikein ja muuta. Että sen mukaan sitten se menee. Ja ilmeisesti jos pystyy jatkamaan sitä niinku kombottaa aina niitä temppuja. Vähän niin kuin sun Tony Hawk-meininkiä. Että jos teet niinku manuaalit Tony Hawk-eissa. Joo, tässä niin backwheel tai frontwheel ja niin. Sen mukaan sitten niinku menee, mutta se on sitten niinku todella vaikeeta. Niin, mutta Mut se edelleenkin sille hardcore-porukalle, että niinku tuossa vähän laskeskelin, niin jos aloitat ehkä 5 tonnia, suht hyvä tulos, sitten sen jälkeen kun opit perusteet 20 tonnia, onnistunut 40-60 tonnia, meidän paras ehkä yli 100 tonnia, ja sitten laskinnallisesti meni 2 miljoonaan, niin se osoittaa millä tasolla siinä sitten voi, jos osaat pelata. Niin kyllä mä näkisin, että se lähtee just samalla kuin Tony Hawk'eissakin se pisteiden kerääminen, sitten se manuaalien kompottaminen. Että sä saat niinku vedettyä semmosen yhden helvetin pitkän kombon sitten. Joo. Ja sitten vielä hirveen niinku sormet ristissä, että toivottavasti mä pystyn läntäämään tän vielä. Että kaikki noi pisteet ei hävi niinku kankkulan kaivoon. Se tulee just siinä, Tony Hawk on tullut itse pelattu. Siinä on kyllä se just semmonen. Kyllä mä näin, että siinä oli just sitä, niinku, sitä ideaa tossa temppuulussa. Ja sitten on just ne neljä pyöräset. Tietysti ihan eri homma. Joo. Siinä kyllä tosiaan pitää sitten nelipyöräistä ajaa, niin siinä pitää niinku miettiä se eri tavalla, kun tavallisesti pitää laskeutua niin takarenkaalle ja saada se jatkumaan. Tässä pitää laskeutua kaikki renkaalle, koska se vie sitä vauhtia muuten pois. Niin. Ja siinä on just se vaatii just ihan erilaista. Pikkasen pitää oppia eri tavalla ajamaan. Tietysti jos olet hyvä trials-pelaaja, niin sä opit nopeammin, mutta silti samat taidot ei enää mene. Ja sekin, että eturenkaat vetää, niin sä pystyt periaatteessa just vähän niin kuin eri kulmissa tulee silleen joku kulman yli hyppääminen tai tämmöinen pieni nousu. Joo, tässä ei ole ihan niitä kaikista vaikeimpia ratoja kuodilla, mutta käyttäjät tekee sekä me tietysti myöhemmin voidaan tehdä ekstremiratoja kuodilla, jolla on ihan eri tekniikat, mitä ei olla käytössä. Ja tuossa on se samanlainen track-editori. Joo, se track-editori oli jo aikaisemminkin niin älytö, että sillä pystyi tekemään mitä vaan. Minecraftissa oli esimerkiksi toi 3D-printeri, ja me kokeiltiin, niin pystyi tekemään. Me tehtiin sitten vaan video, mutta tehtiin 3D-printeri, laitettiin sinne ja sitten se printtaili ne systeemit ja Flappy Birdsit ja kaikki muut. Et siinä kyllä pystyy tekemään ihan mitä vaan, että tavallaan se laajuus
oli jo riittävä. Et sitä niinku on hiottu sieltä täältä ja tullaan jatkossakin hiomaan, mutta sen sijaan sitä on paremmin sidottu osaksi sitä peliä. Et Evossa se oli se vähän niinku erillään. Niin, se oli semmoinen oma erillinen semmoinen kuriositeetti sieltä, että se on vähän kaiken näköistä. Mutta tässä se on paremmin osan sitä peliä, eli kun sä pelaat niitä, niin se on siellä pelin sisässä enemmän. Niin. Ja se niinku liittyy yhteen siihen, kuinka hyvä rajaspelaaja se on. Et jos joku pelaa vaan single player ratoja esimerkiksi, niin se ei ole yhtä hyvä pelaaja, joka pelaa single-player ja multiplayer. Ja se näkyy myös niinku siinä omassa mitalissa. Se kerää sen kaiken kokemuksen niistä eri pelitavoista yhteen. Okay. Ja siis kyllähän tuossa kaiken näköistä tennistä nähtiin niinku kesken kentän. Et kyllä pingviiniä vastaa tennistä, kyllä, niin, totta kai. Siis se on tommosia hyvin sidottu sinne väliin noita, mitkä olisi periaatteessa ollut aikaisemmin vaan niistä rakennetavoista, että hei, mä tein tennispelin kyllä tällä samalla trials enginellä. Nyt voi olla silleen, että hei, nyt tässä kesken tätä rataa tulee extempore tennismatsi, koska miksei? Miksei, aivan. Se on tosi moni kysyy, että miksi oravia, no miksei? Miksei? Ei siinä ole mitään pointtia. Skill gameit on tietysti aina ollut iso osa, varsinkin kaikilta, ketkä koittaa saada kultaa niistä kaikista ja platinaa, pisteiden keräämistä, kaikista tämmöistä. Onko se pallon sisällä ajaminen tuossa skill gameina? Ei tässä nyt ole, tässä versiossa ei ole, mutta se on aina silleen, että kysymys tulee aina, että oliko se niin, yksi juttu. Se on mun mielestä se rasittavin hänäs niin skill game, mikä noissa on ollut. Sen huomasi just, että nyt meillä on mäkihyppy taas pikkasen erilaisena siinä. No. Niin se, ketä teki sen mäkihypyn, niin se kertoo, että se oli pelannut sitä silloin, tietysti ennen kuin se oli meillä töissä, niin 18 tuntia putkeen sitä, sitä pelkkää mäkihyppyä, niin nyt se teki sen itse sen mäkihyppykentän. Ja sitten taas meillä tuli yksi video, missä joku pelasi sitä, näki sen videossa, että se jäi hyppäämään vaan sitä mäkihyppyä. Niin. Se on niin pienestä kiinni. Se on just Trialsissa aina ollut se hyvä puoli. Että se on oikeasti niin kuin, sä voit syyttää periaatteessa vaan itteensä, jos sä feilaat sen siinä. Siinä se on se tosi tärkeä niin juttu, että radassa on jotain vikaa, jos sä haluu tappaa. Niin, ja nopea uusi yritys aina takas radalle, ja sit vähän koetat viilaa sitä, ja jossain vaiheessa sen löytää just oikeesti sen sweet spotin siinä. Kyllä. Ja sit meillä sä saat sitä kultaa ja platinaa niistä. Meillä on erikseen semmonen sääntö, mikä trials on, ja yksi niistä säännöistä on se on, että ei wait timea. Niin. Aina pitää olla heti siinä. Niin. Ihan heti. Minkään näköistä viivettäisiin. Jossain vasta tuli joku lataus, että puoli sekkaa oli siinä, se tuntui ihan hirveältä. Se tuntui ihan hirveältä odottaa puoli sekuntia. varsinkin jos sä oot just mällännyt sen saman kohdan. Se vie, tuntuu silleen niinku selkärangassa, että mun flow hävii tässä näin. Mut on pakko päästä äkkiä takas radalle ja koettaa sitä samaa hyppyä. Tai sit just vedät koko kentän loppuun se megatrack esimerkiksi Evolutionissa. Kikatrack, anteeksi. Ja siinä viimeisen 50 metrin päässä feilaat. No mutta feilaat. Siis sinähän menee vaan 6 minuuttia. Niin, joo, vaan 6 minuuttia uudestaan. No mä tein sen radan, niin mä tiedän. Aivan. Se on ainoa rata, minkä on tehnyt alusta. Mä voin sanoa, että mä oon feilannut siinä ihan lopussa. Olis päässyt muuten nolla falttiin. Tiedätkö, se kasvattaa. Se kasvattaa ihmistä. Kyllä. Piti käydä nopeasti hermotupakalla, ottaa vähän rauhoittua. Ja sit taas vaan uusi yritys, koska se on helvetin koukuttavia. Trialsit on aina ollut helvetin koukuttavia. En mä usko, että Trials Fusion tulee olla yhtään sen niin kuin vähemmän koukuttavampi. Kyllä. Trials Fusion. Se tulee olemaan koukuttava. Uskokaa tätä miestä. Uskokaa mua ja tätä miestä. Tuomari. Judge Fred on hieno mies. Ja sä oot hieno mies. Kiitoksia. Kiitos. Ääntä kohti. Se meni. Se on vaan leili.